Tervetuloa seuraamaan RB1 ensimmäistä Ralli EK:ta. Täältä lähdetään Asphalt Parkissa. Mitä tapahtuu? Okon aika lähtee ja kovaa penko. Kovaa menee. Kovaa menee. Onko tämä hyvä aika? Siltä näyttää. Ja kiihyttää. Meneekö? Ja se on 2:20.7. Sitten Konssa pitää saada parempi aika, että hän saa tästä sarjapisteen. Hyvin lähtee liikkeelle. Mitä tapahtuu? Hyvältä nopealta näyttää. Siellä hyvä käännös. Nyt painetaan kovaa. Mitä tapahtuu? Kova menee ja se ei ole tarpeeksi. Se on ihan pienestä kiinni ja Okko voittaa.